Luukku 4. Tonttu pyyhkäisi silmiään vanttuun selällä ja nyt hän hymyili jo hiukan. Tontun päätä kivisti ja tämä otti myssyn pois päästään. Takkutukka valahti hänen kasvoilleen ja tonttu yritti haroa hiuksiaan kipeän kohdan päältä sivuun. Nyt eläimet näkivät ison kuhmun, joka oli noussut tontun päähän. Tuo täytyy ensin hoitaa, kettu sanoi. Eiköhän mieleen sitten ala putkahtelemaan unohtuneita asioita. Miten sitä hoidetaan? Orava kysyi. Kaikki pudistelivat päätään ja totesivat, että nyt tarvittaisiin Virven apua. Virve oli keijukainen, joka tiesi rohroista ja yrteistä. Minä hain Virven, huusi Jänis, joka oli jo loikkinut monen metrin päähän ja kiristi yhä vauhtiaan. Mikä tämä on? Orava kysyi ja heilautti keppiä tontun kädessä. Minä en voi muistaa, vaikka kuinka yritän, sanoi tonttu.